Katon, missä olisi meidän mesta. Ehkä Strongholdi. Tonne noin. Siellä on kauppakin, niin. Katos. Näin. Kato, mä ammuin sen vaan tosta läpi. Vaan koska mä voin. Voi vittu, ku ammuin huonosti! Hyvää tietä. Täs on! Täs on toinen kaveri on siellä! No siinä, toisella puolella. Kuinka killiä tässä pitää auttaa yhdestä tiimistä? Got a bounty contract here. Fuggerino, Fuggerino, Fuggerino. Misä? On takana kaksi. No, asia selvä. You're in the top five, but don't get comfortable. Windows-nappula, satana. Ne ampuu... No kas mun ihan alapuolella. Okei. Hei, mä menen tähän suojantaan. Mulla ei oo mitään pitkän matkan aseita, mutta... Ei se mitään. Tässä on äijä. Okei, mä heitän snapin. Kohta. Näet sä ketään? Hyvä. Toinen yläpuolella. Yeah. Nice. Huh! Otin ne tärkeimmät kaksi vikakin. Se on just näin, Make, se on just näin. Kerrankin. Tärkeimmät niin. Kaksi. Ei ole viikolla mulla tee mitään. No mutta ei. Niin, se on just näin. Oltais voitu vaan kämppiä koko peli ja ottaa sun vikat kaksi killiin. Esimerkiksi. Niin.